maailmasta tietenkin tullut hirveän nopeeta ja kansainvälistä ja nopeasti ja hektistä monella mielellä, että tänä päivänä jos ennen vanhaan tehtiin kauppoja vaikka kvartaaliksi tai puoleksi vuodeksi tai vuodeksi kerrallaan ja kaupan matkustaja kävi maailmalla myymässä tavaroita ja sitten uskottiin ja luotettiin, niin tämä voi olla hyvin päivittäistä ja tunnittaista niin kuin yhteydenpitoa tänä päivänä ja kaupankäyntiä, että siinä mielessä niin kuin maailma on kovasti muuttunut ja tietenkin jos myydään lähes 50 maahan, niin niissä on aina erilaiset vähän kulttuurit ja tavat toimia ja siinä pitää sitten tietenkin ajan hermolla olla meidän porukka ja meidän yhteistyökumppaneiden kanssa, kenen kanssa kauppaa tehdään ja ketä meitä siinä markkinassa edustaa. Tietenkin se niin kuin kotimainen kasvollinen omistus ja perheomistus on aika tärkeä juttu, että pysyisi jatkossakin niin kuin Suomessa ne päätökset ja ne toimijat ja eikä omistus katoaisi mihinkään, vaan se olisi niin kuin aitoa ja kasvollista. Semmoista uskon, että se kuitenkin niin kuin pitkässä juoksussa on Suomenkin niin kuin talouden tärkeä selkäranka, että täällä on ihmisiä, jotka tätä pitää rattaita pyörimässä, eikä nämä kaikki kansainvälistyy ja me johonkin rahastoisiin, mistä me ei tiedetä, mitä ne on tänä päivänä. Niin kyllä se varmaan lähtee se brändin kehitys siitä kokonaisvaltaisuudesta, että meillä on tyytyväisiä niin kuin metsänmyyjiä, tyytyväisiä asiakkaita, tyytyväisiä työntekijöitä ja pystytään olemaan niin kuin mielenkiintoinen työnantaja ja mihinkä porukka on sitten niin kuin sitoutunut ja motivoitunut olemaan täällä töissä ja meillä on asiakkaita ympäri maailmaa, mitkä ollaan niin kuin luotettavia toimittajia ja toimitusvarmoja ja kilpailukykyisiä niin kuin toimijoita ja toisaalta sitten ollaan metsämyyjiin päin luotettava kumppani ja paikallinen kasvollinen perheyrittäjä, niin silläkin on iso merkitys. Haluaisin, että Versowood on tämmöinen arvostettu ja edelläkävijä yritys, menestyvä, joka tunnetaan erityisesti niin kuin puurakentamisesta ja erilaisten puutuotteiden niin kuin tekijöinä niin kuin Suomessa ja kansainvälisesti.